Mä heräsin tuossa STT aamunessa aamuinille ja tottehän aamupalaa meillä puuroon tänään aamupalat siellä Nyt vähän kuuma tuolla tiellä tässä. Tuun aurinto noustossa jos tuossa tahen toimimaissa. Nyt vielä tuuma sinne niin aamuyöstä sitten. On yllä raidasta mennyt tuonne uimaan. Hienoa laittaa se hiiliseen veteen. Tota, syöntymään aika nopeasti tää vesi. Silloin tumaltiin siellä, ei eilen yö, mutta sitä seuraava yö niin oli niin matalaa, ettei tavallaan pystynyt uida, mutta tässä nyt pystyy sitten uida tosi hyvin. Tässä tää syventyy johon asti. Jos vähän uisi tuonne päin, niin olisi ihan ättisyvää. Tehtiin semmonen asia, että ollaan tässä vähän aitaa ja padataan tanottia, lähdetään melot tonne autolle päin, padataan autoja tänään valmiiksi, niin mitä meitä silleen. Tätä pysytään teltta, uinaan siinä, talastetaan näin edelleen ja me ollaan siis huomenna kotiin täältä, josta on luvattu vesisadetta silleen, että tänään pitäisi tulla vähän vettä ja huomenna enemmän sitten vettä. Niin lähdetään huomenna totiin. Mutta onhan tässä ollut 5 päivää reissussa. Kyllä se on hyvä mittainen reissu. Uina tässä. Tai mä uin ja mun se fattaa. Ja sitten tuivotellaan. Ja varmaan pelataan nyt tähtipäivä sitten sorsteella tänne autolle asti. Niin sit voi sitten suoraan, kun ollaan se autolla ja on vaikka patattuna, niin voi mennä sitten suoraan uimaan sitten siitä niitä. Ei näette vaihella sit vaatteita. Me ollaan tästä lähden niinku aina niinku menty niinku noilla uittaneilla niinku hyöpymispaitoille. Niinku tänne hyöpymispaitoille, niin tultiin uittaneilla. Se on tyyti vaan meloonilla uittaneilla. Voi vaikka pulattaa tätä notista, jos haluu. Mut joo, totta lähetään mukaan. Mut ei ihan vielä uida vähän. Ehdottomasti, jos olette menossa vähän pitälle retkelle, jota autolla ajatte, vaikka Porttia, niin me olette siellä että 5 päivää tai me Lappiin meloa tai ihan mihin vaan. Niin mä suosittelen, että kokoelmallinen teltta, se pystyy seistä. Just. Se on itsessä seisova, eli saatte muuta tulla laittaa noin teltta, mitä noin jutut vaan kiinni ja pari tilaa, jos vähän tuulee ja tällaista, että sinne jos siellä testit antoi, että se on silleen hyvä, että pystyy niinku vähän niinku itsestä seisomaan. Et jos ei ole tavallaan niin paljon, niin suosittelen ottaa toi teltta pitkille tai lyhyille lehtille. Mut jos on silleen, että on paljon tavaraa jo, että sanotaan, että 4-5, niin sit mä suosittelen ehkä vähän tevymmän teltan ja vähän pienemmän teltan ottaa mukaan. Mutta tälleen niinku 5 päivän hetkelle tai kahden yön, 3 yön tai 1 yön on tosi hyvä toi teltta. Tässä asiasta puhunut mun tanavalla, eli tässä mun tanavista mä oon sen esitellyt yhden videolla ja sitten tän mun melantin on esitellyt siinä videolla. Mut täytyy vaan sanoa, että tää on tosi hyvä mela, meloo, tää on tällainen mutta mela, tällainen, niin tässä on enemmän vetoa tohon veteen tavallisella tämmöisellä suoralla melalla, niin tää on mun mielestä tosi hyvä. Melaa! Tosisustassa esittää nyt. Tää on hyvä melaa. Ihan vaikka ammattilaisille tai aloittajoillekin. Mistipä ei, mutta tää on tosi hyvä melaa tää mukkamela. Mä lintaan tähän sen videon, missä puhuin tuosta tonotista ja tästä melasta. Tarkemmin siitä, niin ei nyt tästä siltä, mutta tuli vaan mieleen, että tää on tosi hyvä melaa. Täällä reissuilla virvelin mutana, tai molemmilla on virvelin mutana ja on lippuja ja on jipejä ja tällaista. Se ei ole tähän asti vielä saatu talaa, että se saadaan vielä tää loppureissu talaa. Täytyy niin kuin sanoa, että tää on tosi hyvä tää mun virveli. Eli hyvä tää vapa. Ja sit tää Mertti on niin tosi hyvä. Tuntuu edessä tosi hyvältä. Heitto on tosi hyvä ja niin edelleen.
Niin kun sanoin tossa äsken, että on tota monta eri... monta tota eri puisinta ollaan testattu ja ollaan luottoa ja ollaan jitiä, niin ei oo tullu nyt tärppiä, tai on vähän tullut tärppiä, mutta ei oo tullu niinku kala ylös mistään näistä. Täytyy varmaan silleen, jos joku tietää, millä saa tota kalaa paremmin, niin voi lintata tonne mun tommenteihin. Saa jollain tietyllä tie, jollain niinku jitillä tai lipalla, niin saa eniten tota talaa täällä Lapissa. Ota vintit haltuun ja osa itsekin sellaisen, tai jos ei mulla ole sellaista ja laitettu tähän, mutta tota, kyllä. Olette täällä Posiolla ja Tomelovassa, tai sitten olette ihan muuten vaan päivärittäjällä täällä. Asette jossain täällä lähellä, niin suosittelen tulla tähän, missä me nyt ollaan, tähän rannalla tuossa. Tää on iso tää ranta, pitkä, ja täällä oli kyllä ihmisiä tuolla laavuilla ja niin edelleen, mutta tota, tavallaan täytyy olla niin oma piitsi, että ei ollut mitään tällaista niin kuin ihmiset, jos haluatte olla tulla luonnon testeillä rauhassa, niin tää biitsi on siihen odotettu. Ja tosi hyvä, että ei oo ihmisen ihmistä tässä biitsillä. Tai tyyli tässä oli vähän, mutta tavallaan niin oma rauha. Tällainen laavu, ja sit tuolla on tota puita, ja sit tuolla on tota vessa. Mä en, ei näy, mutta tuolla on vessa. Tässä taas lukee. Tässä lukee, tervetuloa. Tulli. Se on vaan tää alue. Sitten on hieno pöytä. Ja niin edelleen. Tässä pystyy niinku tavallaan tehdä taas uteittimällä rannialle tai ihan millä vaan. Ja tämmönen juttu, että tää saa tehdä nuotion vaihta. Ei oo nuotiopaitta itseasiassa. Tossa on niinku nuotiopaitta ja tuo rannalla on nuotiopaitta. Mut tavallaan, että sä saat tehdä vaikka tavallaan vaihta. Tähän nuotion, jos ei ole metsäpalvelu tuosta. Tuosta Lapissa on eri säännöt. Et jos sä saat vaikka talaa ja haluat tehdä nuotion, niin sä voit tehdä sen periaatteessa vaikka semmoisella, että menet vaikka yhä semmoisella, missä ei ollenkaan ole tulipaittaa, mutta sä saat tehdä nuotion. Täällä ei ole mitään semmoisia, tai on silleen, jos on metsäpalvelu, mutta muuten täysin sallittua tehdä nuotion. Tavallaan tuon Helsingissä on sellainen, että jos teet nuotion vaikka omalle pihalle, niin silleen, ilman, että se on nuotiopaitta, sä vaan teet sen nuotion, niin se on niinku vaan tavallaan niinku laitonta, mutta täällä on edissään nyt. Vesipullot. Meillä on valmiilla vesipullot mukana ja sitten tämmönen tynnyri. Missä on sitten tota vettä, mihin me ollaan sitten tehty vedensuojattomalla luulta. Ei lopu se vesi täällä merestä, ja vian tässä järvestä ei lopu. Ja tämä laittaa silleen täyteen tosta. No, nyt ei ole niin tumma, mutta tuon tumme päivät on hyvä juoda aina tota vettä. Ja ei haittaa, jos laittaa totonaan tämän veden tosta. Se on hyvä silleen, että siitä on juotu. Molemmat ihan tähän täyteen. Sitten tota, tulee toi jano yllä. Sitten tarvitsisi täyttää etsistä mennä. Ollaan saatu tota sanatti parattua ja mennään uimaan ja sitten lähdetään totti autoon. Tota, kyllä voi suositella tätä paittaa. Ihan vaan niitä vaikka päivänettele. Kuten on täytyy hienoa tää. Ja siis pikku tuulta, mutta se on ihan positiivista sen takia, että päästään. No, ei me mitään tiireä, mutta vähän nopeammin päästään tuonne autolla. Ei ole sillä mitään. Ei ole niin turastasta me ollaan. Nyt uimaan ja sit lähetään tohta tohti tonne suuntaan. Mitenpä, mihin mä ohjaan? Tonne suuntaan. Niin tosta tonne.
Nyt yritettiin vähän tota heittää tota virveliä. Katsotaan tulee tota matalaa nyt tästä. Tässä on vähän matalaa, mutta vähän nyt myös syvää. Niin. Puhuisin, että tulot tavallaan se tota. On ollut täällä nähty talaa tuota täällä ja on tullut tärppiä mulle, mutta ei ole tullut niinku talaa ylös. Tässä on nyt talaa ja sitten tuolla ollaan siellä ympimispäivää, niin jos saisi tässä vielä silti talaa. Joo. Ei voi sanoa, että on talaton järvi tuossa täällä on tullut talaa. Ei vaan meillä osunut tää talaa. Tala onnea. Voisi johtua siitä, että ne on yöllä. Ei vaan tässä aamulla veden alla ja sitten tai tuolla niinku piilossa sitten tulee yön mettaa niin sitten niinku esiin, mutta en tiedä. Saavuttiin tota tänne viimeiselle yöpymispaitalle, eli tänne, missä sitten lähdetään huomenna ajamaan. Pysyttiin tota teltta, ja tota, tänään luvattiin vettä, tai tänään ja huomenna, mutta huomenna vähän enemmän vettä, ja ei ole tullut tänne matkailta, tullut melottiin, hyvä niin, niin tota, ei tullut nopea meloa. Laitetaan auto tuohon lähelle, sanotaan ne varat, mitä ei tarvita tässä nyt, niin autoa, niin tanottia. Näin edelleen ja sitten tota varmaan tuossa pesätään tota ruota. Me ei ole tota muuta tuu syönty aamupalaa tuossa 11-12 aitaan, niin kello on nyt tuossa 4, niin tuo tässä haetaan nälätä. Varmaan väsätään tuosta lounas, mutta tietenkin. Mä tässähän nyt näitä loppuja tavaroita, mitä tässä oli tänne tonne ja laitan tohta toi tanotti auton. Tehän tota ruoas tässä niin tuu tortilla lättymiin tulee hummusta asetetta. Sit tulee sipulia ja tota halloumia ja paprita ja tesetupitsa ja sit avotaro ja sit se on siinä. Pasetaan etänää ja sit pasetaan ne tasvitset ja sit otetaan vasta täyttää. Täytyy tehdä tahan selästössä, ei mahtu tää pannulle, tää mahtuis, mutta typsyy tasaisemmin. On hyvä. Helppo luota, lämmitetään vaan ja sitten täytetään. Mut vittu sit luunamehu. Kyllä tässä sopis. Ei vaan edes nimenmehu. Mut menee hyvin. Posiolla melomassa viitto eli 5 päivää ja tota, hienot säät meillä oli siellä, ei tullut vettä laisintaa, oli vähän pilvistä, sitten tuli oli päivä aulintoa, mutta ei onneksi tullut vettä, mitä on hyvä puoli. Hienot hietorannat, tiltasvesi, pystyi hyvin uida, virtisti tosi hyvin ja sitten viimeisenä iltana sit tuli vettä, mutta
se ei sit haitannut, kun lähdettiin sit totiin. Mutta nyt mä suosittelen, jos meillä on reissua ja pitää haluatte tehdä, niin tonne Lappiin. No, sinne ajat ylöitä tauon tilon ympäri, mutta tylsä on sen arvossa sit, kun sinne pääsee sinne hienoihin maisemiin. Mä kiitän teitä ja tatsoja, että olette tähän asiassa, mutta tattoo tätä videoa ja me näemme sitten seuraavassa videossa. Mä en tiedä, mitä video sitten on, mutta se on vaan sitten YouTube-video, mutta nähdään seuraavassa videossa. Heippa!